Nyt katsotaan, että miten ton www-sivutila ja vähän muutakin saa aktivoitua. Eli salasana.jy.fihin meette ja sitten täältä löytyy tämmönen salasanan vaihto, tunnuksen tietojen päivitysnappi ja sitten sitä klikataan. Sitten täältä löytyy tää login-kohta ja siihen sitten täytellään tiedot ja sitten painetaan login. Ja sitten tää kirjautuu sisään. Ja nyt täällä on sitten tämän näköinen tämä sivu. Ja täältä löytyy näitä nappeja sitten. Eli täältä löytyy tämmönen, mulla lukee deactivate www, kun mä oon ton aktivoinut. Mutta teille sitten lukee activate www, jos te ette ole sitä aktivoinut. Eli klikkaatte sitä, niin se teidän W-asema aktivoituu. Ja samalla se on sama asia kuin se teidän verkkolevytila. Ja sitten tossa on myös tämmönen Unix-puolen aktivointi, eli jos Unixia tarvitsee, niin silloin aktivoitte sen, eli pääteyhteys tai Unix toimii siitä. Ja sitten täällä on kaikkea muutakin mielenkiintoista. Täältä voi vaihtaa salasanaa ja sitten laittaa sähköpostiforwardointia ja sun muuta, mutta noilla kahdella teidän nyt pitäisi aika pitkälle päästä tässä tietokonetyövälinekurssilla ainakin. Ja sitten kun olette ne vaihtanut, niin voitte vaikka kirjautua ulos tuosta.